Hei, mä oon Kirsi Salo ja mä oon täällä Summitissa puhumassa nyt vähän niin kuin ketokokemusasiantuntijana. Muutenhan mä oon hyvinvointivalmentaja. Ja halusin tästä aiheesta tulla nimenomaan puhumaan, koska keto ei ole dietti, vaan se on elämäntapa. Ja oman kokemuksen mukaan se on elämäntapa, jolla saa kaikista eniten energiaa, terveyttä, painonpudotusta, jos sellaista tarvii. Ja se, mitä mä haluan tuoda tässä Summitin puheenvuorossa esille, on se, että miten sen voi tehdä mahdollisimman helposti ja niin, että siitä saisi pysyvän elämäntavan, niin että se ruokkii hyvinvointia ja sitä on kiva tehdä.